No niin, heippa vain. Heippa. Ja tervetuloa tänään putkirullailemaan meidän kanssa. Toivottavasti olette siellä valmiina ja olette viime viikolta osannut jo varautua tällä putkirullalla. Ja sitten niin kuin toivottiin, että ottaisit jonkunlaisen pallon siihen myös välineeksi. Ja meillä on täällä Jaanan kanssa nyt, Jaanalla on tämmöinen tennispallo ja mulla on sitten tämmöinen, onko tää nyt jääpallo? Kyllä. Tyyppinen. Joo. Mutta tuota, käy myös esim. Pesäpallo, golfpallo, se voi olla vähän pieni ja hankala käsitellä, mutta tuota, mikä tahansa semmoinen sopivan kokoinen väline niin käy nyt tähän. Ja me aloitellaan ja tänään käsitellään tässä putkirullauksen aikana niin jalat. Ja sitten vähän otetaan tuolta hartialapaniskasta. Etätyöhartiat. Kyllä. Joo. Ja aloitetaan alhaalta päin, eli liikutaan alhaalta ylöspäin. Voit aloittaa sillä pallolla. Laita se tonne lattialle ja lähes hieromaan jalkapohjia. Saat sitä pyörittää siellä jalaa alla niin, että se kävisi koskettaa se pallo joka kohtaa jalkapohjassa. Vaan käytät sillä. Ainakin tuntuu. Siellä päkiä alla ja... Ja muista painaa sitten sitä palloa sinne lattiaa kohti. Mä äsken painoin. Kyllä. Varsinkin jos tekee tuollaisella tennispallolla, niin se niin huomaa, että se liikkuu aika vikkelästi. Ja sitten kun se on pehmeä, niin se vähän menee myös lyttyyn. Niin siihen saa oikeasti painaa kunnolla. Sitten jos tekee tuollaisella kovemmalla, niin kuin mulla on, tähän ei ihan hirveästi tarvitse laittaa painoa päälle, kun se rupeaa jo tuntumaan tuolla mukavasti. Käytän myös siellä kanta. Pään alla ja pyöritä siellä. Hyvä. Sitten vietään vielä saman jalan alla. Nyt aseta se sinne päkiä alle, kantapää lattia ja lähde painaa vaan alas. Palloa vasten. Hyvä. Sitten liikauta se siihen jalan keskikohtaan tuohon holvikaaren alapuolelle ja sama täällä. Painat alas. Vau, tämähän tuntuu ainakin. Kyllä. Tietää missä kohtaa pallo on. Ja sitten kantapään alle ja sama täällä. Hyvä. Ja toinen jalka samalla lailla. Ensin pyörität, liikuttelet sitä siellä jalkapohjan alla. Käytä joka kohdassa. Paljon ollaan jalkojen päällä, mutta harvoin tulee venyteltyä ja huolettua noita jalkapohjan lihaksia ja siellä niitä on myös. Niin ja nyt varsinkin, kun lumet on sulannut ja on kovat tiepinnat ja kävellään paljon ja ulkoillaan, niin tämä on hyvä liike. Tämä kannattaa kyllä aina tehdä, kun tulee ulkoa. Hyvä, ota sitten sinne se painaminen, eli laita sinne päkiä alle ja paine. Ja siirrä sinne jalkapohjan keskiosaan. Ja vielä viimeinen kantapää. Tämä on vähän niin kuin korkkaritilas. Kyllä. Nyt varmaan tuntuu siellä jalkapohjassa semmoinen lämpö. Siis mahtava. Hyvä. Voidaan siirtyä eteenpäin. Jalkapohjat on käsitelty. Otetaan rulla käyttöön. Ja mennään tuonne pohkeisiin ensin. Ja pohje ja akillesjänne on nyt meidän kohde. Aloitetaan sieltä niin, että asetat sen tuonne nilkan alapuolelle sinne akillesjänteen kohdalle. Ja lähdet sieltä vaan tekemään kevyttä, nopeaa, pientä, rullaavaa liikettä. Ja sen verran tuosta rullauksesta nyt yleisesti kerron, että aina kun me rullataan, niin se rullauspaine kohdistuu, se liike silloin, kun se liikkuu sydäntä kohti, niin sinne laitetaan paine. Samalla lailla kuin hieronnassakin, niin sydäntä kohti. Vähän sitten voit pidentää liikettä niin, että se lähtee menemään sinne pohkeelle. Ja edelleen kevyt, nopea sively. Ja muista kääntää aina sitä jalkaa niin, että taas samalla lailla kuin tuossa äsken, kun pallon kanssa tehtiin, että pallo osuu joka kohtaan, niin rullakin käy siellä joka kohdassa. Hyvä.
asetetaan se rulla taas sinne nilkan päälle ja nyt voit laittaa sinne toisen jalan ristiin. Saa jää vähän lisää painetta. Siirrytään hitaaseen sivelyyn. Ja lähde hitaasti paineen kanssa rullaamaan ylöspäin. Kyllä. Ja sitten kevennetysti takaisin alas. Ja taas voit vähän vaihtaa sitä kulmaa, mistä kohtaa rullaat. Hidas sively. Ja ihan sinne tuon pohkeen mollukaan yli saa mennä se rulla. Käänny myös sinne ulkosyrjälle. Vielä kerran. Hidas sivel. Tuntuuko? Tuntuu. Hyvä. Tiedät, että on kävely. Jes. Laitaanko sitten jalka? Nopea sively ekana. Tuossa aluksi, tuossa kerroin jo, otetaan sinne akillesjänteen kohdalle ensin. Nopea sively. Kerroin, ennen kuin pistettiin kamera päälle, että näissä kahdessa sivelyssä, nopeassa ja hitaassa sivelyssä, niin semmoinen muistisääntö tuohon paineeseen, kuinka paljon laitat painoa siihen rullalle, on tämmöinen kärpäs vertaus, että silloin kun tehdään nopeaa sivelyä, niin se on kärpäsen kyykytyspaine. Eli kuvittelet sinne kärpäsen rulla ja sun jalan tai siellä rullattavan lihaksen väliin ja sä painat sen kärpäsen kyykkyyn, mutta et liiskaa sitä vielä hengiltä. Ja sitten kun meillä on hidas sively, niin sitten me tapetaan se kärpänen ja painetaan se linttaa. Hyvä, sitten pidennä sitä. Edelleen nopea, kevyt sively koko pohkeelle ja kaikkiin kohti osu. Kärpäsen kyykytyspaine. Jes, hyvä. Ja sitten aseta taas rulla sinne nilkaa alle, toinen jalka päälle ja hidas kärpäsen tappopaine sinne. Kummasta, että sä nyt pitää nauttia. Ja kevennetysti taas sinne alas. Vaiha vähän kulmaa välillä. Ja kerran vielä hidas, raskas sively. Voiko olla puolieroja, että toinen puoli on paljon kirjempi kuin toinen? Voi. Totta. Kyllä. Hyvä. Ei kannata säikähtää, jos toiselle puolelle käy kipiämpää kuin toiselle. Otetaanpas vielä, kun ollaan näin, niin takareisi. Okei. Eli asetetaan rulla nyt tuonne polvitaipeen alapuolelle ja lähdetään tekemään nopea sively. Ihan vaan käydään joka kohta läpi ja heti sitten siirrytään sinne hitaaseen. Käännät välillä vähän aukikiertoon, sisäkiertoon. Ja saa tulla tosi lähelle tänne pakaraa se rulla. Jes, ja sitten seuraavalla kerralla laita painetta enemmän. Sä voit joko asettaa toisen jalan siihen päälle painoksi, tai sitten vaan painat kovasti sitä rullaa vasten. Tuntuu. Kyllä. Ja hidas paine. Tai hidas sively. Ja taas muista kääntää. Ja viimeinen. Hyvä. Toinen jalka. Nopeat sivelyt. Ja sitten hidas. Toinen jalka voi tulla siihen päälle. Sä saa hyvää hartiajumpaa samalla ja käsivarsalla.
vielä yksi hidas siveli. Jes, hyvä. Otetaan sitten välissä etureidet. Käännytään tänne vatsalleen. Ja saat asettaa sen nyt tuohon polvilumpion yläpuolelle. Ja me lähdetään rullaamaan tosiaan tuosta etureittä pitkin ihan tänne lonkkaan saakka. Ota muutama nopea sively, kevyt sively sinne. Toinen jalka voi olla siellä lattiassa. Kädet siellä lattiassa matossa kiinni. Ja nopea, kevyt sively. Käännä välillä vartaloa niin, että saat etureiden sisä- ja ulkosyrjen koskemaan sinne rullaan. Ja ihan sinne lonkkaan saakka saa vierulla. Noin kyllä hyvä tää lonkan koukista. Hyvä, sitten pistä enemmän painetta. Tarkasen tappopaine, hidas siveli. Ja oikein mietit sen painon siihen rullan päälle. Hittaasti, hittaasti. Ja jos jossain kohtaa tuntuu semmonen kipeä kohta, niin sä voit jättää sen siihen hetkeksi aikaa ihan vaan paikalleen. Tai tehdä pientä semmoista nytkyttävää liikettä tai puolelta toiselle kevyesti. Ja vielä yksi. Mahtavasti rupeaa lämpenee. Kyllä. Tosi hyvää tuntuu. Hyvä, otetaan toiselle etureidelle. Muutama nopea kevyt sively. Sä kyllä huomaa, jos on tehnyt etureisiliikkeitä. Tietää kyllä aivan varmasti, mitä on tehnyt. Ja sitten vaiha hitaaseen siveen. Ja rullailupaineesta vielä sen verran, että rullailu saa tuntua. Yleensä se tuntuukin, mutta ei liikaa. Eli sitten jos tuntuu liikaa kipua, niin mieluummin vähemmän sitä painetta sinne. Sitä voi keventää itse sitten käsivarsilla ja toisella jalalla. Joo. Semmoinen paine, että pystyt naama peruslukemilla sen tekemään, niin se on hyvä. Saako nauraa? Saa. Hullun nauraa voi nauraa, että jos se käy vähän kipiä. Jes, hyvä. Siirrytään sitten tuonne lapoihin. Otetaan lavat seuraavaksi. Ja näytetään nyt näillä rullilla, mutta kerron sitten myöhemmin vielä, miten voi käyttää tuota palloa hyödyksi. Eli saat nyt asettua sinne niin, että takapuoli tulee mattoon. Ja asetetaan tämä rulla suoraan tuonne lapaluiden alapuolelle. Lapaluiden alapuolella on se rullan kohta. Ja tuolla niin kuin Jaana nostikin nuo kädet, niin laitetaan tänne. Ja ensimmäisenä, mitä me lähdetään tekemään, niin ihan vaan kiertään puolelta toiselle. Paine on siellä rullan päällä. Ja sitten pysäytä sinne toiselle puolelle. Ja pieni, semmoinen 5 sentin nytkyttävä edestakainen liike. Hyvä, käännä toiselle puolelle sama. Ja pieni rullaava liike. Miksi tehdään näin, eikä suoraan, on, että meillä menee selkäranka tosi lähellä tuolla. Ja varsinkin, jos on kova rulla, niin se voi tehdä jopa mustelmaa sinne selkään, kun se ottaa niin läheltä sitä selkärankaa. Ja meidän tarkoitus ei ole luita hieroa tai selkärankaa, vaan näitä lihaksia. Niin sen takia vaihdetaan puolta aina. Hyvä. Liikauta sitä pykälän verran ylöspäin. Ja sama tänne. Kierto puolelta toiselle. Säkin huomaa puolieron. Toiselle puolelle kiertää paremmin kuin toiselle puolelle.
Sitten voit pysäyttää sinne keskelle. Otetaan vielä tänne avaus, eli lähetkin avaa sinne taaksepäin. Kyynärpäät auki ja sitten rutista ylös. Vielä kerran. Tosi hyvä. Viimeisenä laitetaan se sinne niskaa alle, vähän niin kuin niskatyynyksi. Ja kädet voit laskea sinne lattialle vartalon viereen. Ja täältä lähde kääntää varovasti päätä vasemmalta oikealle. Ja nyt oikein mieti sitä, että sulla on paino siellä rullan päällä. Niska ja kaulan lihaksia käsitellään. Ja sitten vielä nosta asteen verran ylöspäin, niin että saat sieltä kallon pohjalihaksetkin käsiteltyä. Ja sama kiertävä liike vasemmalta oikealle. Jaana voi vielä jatkaa sitä. Mä kerron vielä nopeasti tältä pallolla. Voi käyttää Palloa voi käyttää noiden lapojen avaamiseen siten, että asetat pallon tänne lavan alapuolelle ja painat sen pallon seinää vasten, jolloin sä voit lähteä sitä seinää vasten pyörittämään palloa. Se tuntuu tosi hyvältä tuolla lapojen seudulla. Meillä ei nyt tässä ole semmoista seinää, että voitaisiin näyttää, mutta kokeile kotona sitä. Tämä on kyllä hyvä. Kyllä. Hartiasiu. Yes. Me jatketaan täällä vielä rullailua ja yes, huomenna. Ja jatkakaa tekin rullailua. Ja huomenna me sitten siirrytään keppijumppaan. Eli ei tarvita tuolia eikä mitään muutakaan. Muuta kuin se keppi. Ja keppi soveltuu tietysti taukojumppaan myös etätyöläisille. Ja huomennapa nähdään sitten. Kyllä. Katsotaan mitä touhuta. Yes. Yes. Kiitoksia. Moi moi.